päivään, tämänpäiväiseen aikaan, hänen tarkoituksena on parantaa, ja siellä on JJ Lehto. Erinomaisen hieno ohjaaja löytää hänet. Vielä on renkaissa nuo laput ja niiden pitää sulaa sieltä alta pois. JJ tulee varikon portille ja sitten tuosta lähdetään liikkeelle. Hän saa lähtöluvan, hän on 18 tällä hetkellä ja aikaa, josta on 15 minuuttia mennyt ihmetellessä. JJ Lehto ja nyt peukut pystyyn jokaisessa kodissa. Lähtöruudun pitää parantua, se ei voi jäädä tuolle tasolle kilpailun verran. Ratakierroksia pääasiassa tuolla Silverstoneissa ja näin olemme JJ Lehdon kyydissä. Tuo tuttu sauva tuossa vasemmalla puolella, joka aina Schumacherin autosta on välittynyt TV-kuvien kautta jokaiseen kotiin kautta maailman. Nyt näemme JJ:n ajosuorituksen. Tämä on tämä lämmittelykierros. Tämän jälkeen, kun hän ylittää maalilinjan, sen jälkeen on tosi kyseessä ensimmäisen kerran tänään iltapäivällä. JJ siis 18, 1.27,6 ja kärjestä jääneenä. Se on hyvä tietää, jos ohjaaja näyttää meille tuota aikavertailua. Hän on kärjestä jääneenä 3 sekuntia tasan. Suurin piirtein 3 sekuntia tasan. Pieniä marginaaleja sinne tai tänne. Mutta nyt kun hän tulee ja lähtee tuosta, niin nyt on kaikki pelissä. JJ selitti tuossa aamun harjoittelun jälkeen, että heillä on vähän liian paljon siipeä. Sitä on tosin niin vähän kuin siihen voidaan laittaa, mutta siitä huolimatta tuota siipeä on hieman liikaa ja tästä syystä heidän vauhti suoralla kärsii suunnattomasti siitä. Tämän aamun vapaan harjoittelun nopeimmat ajat kirjattiin tuossa pääsuoran lopussa ennen jarrutusta Ferrari-autot ja siellä onko tuo Pierluigi tai Michele Alboreto tasan, eli sama aika minkä Häkkinen ajoi eilen. Ja JJ on siellä radalla. JJ tulee kuviin mukaan ja nyt hänen panoksensa. Minkälaisiin nopeuksiin yltää sitten JJ Lehto, mutta Verstappen teki kovaa työtä, kovaa jälkeä. Mutta JJ tulee ilmeisesti varikolle. Vaikuttaa, että hän ei ole näihin säätöihin tyytyväinen ja niin tulee. Hän tulee sisään, on tällä hetkellä 20 ja vain marginaalisesti pystynyt parantamaan omaa suoritustaan eiliseen. Tällä hetkellä 5. Verstappen 5. nopein. Siinä on kyllä sen verran työmaata nyt kyllä JJ:lle, että riittää. Verstappenin aika 1.25,6 ja JJ:n tällä hetkellä 1.27,3. Siinä on liki 2 sekuntia. Aivan. Siinä on liki 2 sekuntia ja se on kyllä iäisyys näissä hommissa. Tilanteessa Coulthard on 3, Damon Hill 4, sitten lentää JJ Lehto siellä ja menee kovaa. Nyt mennään niin kovaa kuin ikinä vaan irti saadaan, mutta ei välttämättä vielä tällä kierroksella oteta autosta kaikkia irti. Ollaan sillä lämmittelykierroksella, laput ovat sulaneet jo renkaista, eli meno on ollut jo alkuvaiheessaan lupaavaa. Ja nyt kun hän ylittää lähtölinjan aivan tuokion kuluttua tuosta noin, tästä näin, sitten mennään ja nyt ohjaaja toivon mukaan antaa meille myös aikavertailuja. JJ Lehto ja kodissa kaikessa, joka paikassa pystyy peukalot. Katsotaan, hänen pitää nousta sieltä. Hän on vasta 21. Ei ole raivoamista tuossa mutkassa sillä tavalla, että auto lentäisi kantturoiden yli. Mutta yritystä varmasti on. Simtek-auto siellä, David Brabham on parkkeerannut autonsa tuonne reunamille. Hänen suorituksensa on tältä päivältä takana. Hän on viimeisenä toistaiseksi menossa kisaan mukaan, eli 26 autoahan pääsee mukaan. Mutta nyt sitten ohjaaja. Missä on JJ? Tämä kuva kyllä nyt riittäisi jo tuosta Brabhamista. Sieltä hän tulee. Mutta ei ole lentämistä, valitettavasti. Ei ole lentämistä sillä tavalla, kun muutamat muut autot menevät. Tuolla, onko niin, että vielä totutellaan? Tai se on niitä miehiä, jotka ajaa vähän niin kuin Alain Prost. Näytti, ettei mies mene mihinkään, mutta on napannut uransa aikana 30 paalupaikkaa. Ja toivottavasti tässä on nyt kyse siitä, taikka muuten vaan haetaan tuntumaan, jos auto on todella radikaalisti muutettu. JJ:llä on mahdollisuuksia vielä vaikka mihin, mitä tulee kierrosmääriin. Hän on ajanut ainoastaan 4 kierrosta. Tässä on hänen 5 kierrosta täynnä. Nyt tulee 6. kierros. Hänellä on puolet vielä kierroksia ajamatta. Hän ei edes ehdi ajamaan niitä kaikkia. Mutta toivottavasti hän pystyy nousemaan 11 minuuttia puolikas siihen päälle on vielä jäljellä aikaa. Ja nyt katsotaan, pystyykö hän parantamaan tällä kierroksella jo. Hänellä oli siis 1.27,4.
pystyi parantamaan, mutta nousi vain pykälän. 21. tällä hetkellä. 26.8 on JJ:n aika tällä hetkellä, kun se oli eilen 27.6. 12 kierrosta täysin. Hyvä hän nousi todella tuolta kaukaa ja jälleen iski viimeisellä mahdollisella yrityksellään. Ja nyt sitten katsomme mitä tekee JJ Lehto. Jyrki Järvilehto Espoosta. Nyt on kaikki pelissä, mutta katsokaa TV-kuvasta. Ei se näykään siellä. Tälle yleisölle näytetään aivan erilaista TV-kuvaa. Ja JJ tulee maalilinjan yli noin. Ohjaaja ei sitä näytä. Hän nousee 19. Nousee 20 kastiin. Ja vielä on yksi jäljellä. Vielä yksi täyskierros on. Ja nyt sitten pystymme seuraamaan myös näitä väliaikoja. Minkälaiseen väliaikaan ja minkälaisiin aikoihin hän yltää. JJ Lehto on nyt sitten ratkaisevalla viimeisellä kierroksella ja hän on siis sijaluvulla 19. Ei se ole kovin kaunista kerrottavaa, kun odotukset olivat korkealla, mutta hän tekee miehen lailla töitä ja sieltä löytyy sitten myös näihin kansainvälisiin kuviin Ferrari-kaksikko ja voitte olla varmoja siitä, että koko Italia riemuitsee. Aivan varmasti. Erityisesti tällä alueella, josta ei muuten ole hirvittävän pitkä matka edes tuonne Fioranoon Ferrarin pääkallopaikalle. Näyttää hyvältä, JJ ajaa paremmin kuin toistaiseksi. JJ väliajat ovat parempia kuin koskaan ennen tämän viikonlopun aikana. 25,8 oli ensimmäiseen mittauspisteeseen tultaessa hänen aikansa ja huippunopeus 284. Edelleen parantaa. 37,5 oli tuo kakkosvaihe, 267 kilometriä tunnissa. Ja nyt kurkotetaan tuonne. Hän tulee maalilinjan ylitse ja nyt katsotaan mihin hän nousee. Suomalaiskuljettaja on nousemassa sieltä kyllä paremmalle sijalle ja nyt hän leikkaa maalilinjan ohjaaja, ei sitä meille näytä. Ei paranna. Ei onnistunut. Jää 19. Väliajat tenteilivät hyvää, mutta ilmeisesti siellä oli sitten joku hitaampi, joka tuon loppuvaiheessaan hänen kohdaltaan tyssäsi. 18 sekuntia vielä jäljellä, mutta hänellä ei ole enää mahdollisuuksia tehdä nopeaa kierrosta. 12 on hänellä täynnä. JJ-sijoitus on tänään 19, ellei sieltä takaa vielä joku nousee ja kuittaa. Siellä on Morbidelli on 20. Blandel, hän jäi tuonne reunalle, ei pysty parantamaan. Alboreto ei pysty, Dalmasia ei sieltä nouse enää. Ei sieltä nouse enää kukaan onneksi uhkaamaan näin ollen. Ja ruutulippu on riemuitsemaan siitä, että Ferrari-kaksikko tulee starttaamaan täältä eturivistä ja ennen kaikkea riemuitsemaan siitä, että Mika Häkkinen pahusviekö hän putosi sittenkin. Olivier Panis pudotti hänet tuosta kuljettaja pudotti hänet 6. tilalta, mutta Mika on kuitenkin korkealla. Hän on 7. paikalla huomiseen kilpailuun lähdettäessä 7. nopein. Huomenna aamullahan ajetaan vielä lämmittely, jossa kuljettajat säätävät autoaan tuohon kisavarustukseen, mutta pitkä matka on maailmanmestaruuspisteille JJ Lehdolla tuolta 19. ruudusta. Hän oli Montrealissa edellisessä kilpailussa 20, mutta nyt hän putoaa. Fittipaldi tuli sittenkin. Ei vaan Morbidelli nousi sieltä. Morbidelli tuli sieltä ja pudotti JJ samalle paikalle, missä JJ oli myöskin tuolla Kanadassa. Eli 20. ruutu on Järvilehdon lähtöpaikka. Hän lähtee siis 20. ruudusta. Mika Häkkinen lähtee 7. ruudusta, Verstappen 10. ruudusta. Ja Mika Häkkisen tallitoveri Martin Brandel